klassinen tilanne. Kivat lasten farkut, mutta nämä on käytössä kulunut ja polveen on tullut reikä ja nämä pitää siis tietenkin paikata. Niin nyt mä näytän, että mikä on se paras tapa paikata tällaiset polvien reijät. Housujen paikkaamiseen tarvitaan tietenkin tämä paikka ja farkku toimii farkulla aika hyvin. Sen pitää olla vähän tällaista niin kuin vahvaa, jotta se sitten kestää sitä kulutusta. Sitten pienet ompelusakset, joilla pystyy helposti ratkomaan tätä farkkujen saumaa. Ja sitten totta kai tarvitaan vähän nuppineuloja, jolla ton paikan saa kiinni. Ja ompelukone sekä sinistä lankaa. Ihan ensimmäisenä pitää purkaa tästä housusta vähän saumaa. Ja se, mitä varten sitä puretaan, on se, että saadaan tämä kangas yksinkertaisena tuohon ompelukoneeseen. Ja paljonko sitä sitten pitää purkaa, niin riippuu siitä, että kuinka iso se reikä on ja millainen ompelukone on. Ja silloin kun lähtee purkamaan tätä saumaa, niin kannattaa aina valita se sauma, joka on tällainen yksinkertainen. Et ei ota sitä, missä on tämmöinen kaksinkertainen neulos. Aika usein se on tämä sisäsauma. Nyt tämä näyttäisi olevan aika hyvä tämä reikä. Testataan vielä tämän koneen kanssa. Joo, nyt tämä mahtuu tähän hyvin. Sitten seuraavaksi laitetaan tämä paikka housun sisälle. Tämä kannattaa laittaa tämä oikea puoli ylöspäin, niin sitten jos sieltä näkyy vielä jotain, se on toi nätti farkkukangas. Sitten seuraavaksi laitetaan pari nuppineulaa. Jos tästä haluaa oikein siisti, niin sitten tässä vaiheessa kannattaa vielä silittää, mutta mä nyt vaan ompelen tämän. Mä oon valinnut tähän pistoon tosi leveän siksakin, missä on oikein pieni pisto. Sillä tapaa siitä tulee niin kuin mahdollisimman tiheä siitä peitosta, jonka se ommel tekee tähän reijän kohtaan. Nyt tämä paikka alkaa näyttää tosi hyvältä. Eli mä oon ommellut nyt poikittain noin 6 kertaa tämä pisto ja sitten pystyttäin saman verran. Ja nyt näyttää siltä, että se on ihan peittynyt kokonaan. Etupuolelta tämä paikka on nyt valmis ja näyttää ihan hyvältä, mutta kun käännetään tänne nurjalle puolelle, niin täällä on vielä ylimääräisiä naruja ja tämmöinen retale, joka sekin kannattaa leikata pois, koska eihän tämä ole kauhean kiva käytössä. Nyt tämä on enää saumaa vaille valmis.